No niin. Black Friday-juttuja tehdään pikkukierros. Nää on tarjouksessa. Tämäkin on tarjouksessa. Sitten koko tuo pino on tarjouksessa. Nämä on tarjouksessa. Tässäkin on muutama laatikko, joka on tarjouksessa. Nämäkin on tarjouksessa. Ja tosta nämä. Käytännössä tämä koko alarivi tässä on tarjouksessa. Tää on tarjouksessa. Oo, ja joo, totta. Tää on kans. Nää on tarjouksessa. Samaten täältä. Esimerkiksi tuo. Manfrotosta tulee tarjouksiin. Ja nekin on tarjouksessa. Semmosta. Black Friday.